ja tekemisestä ja nyt puhutaan sitten museoresursseista. Suomen valokuvataiteen museossa on tekeillä tämmöinen verkkokuva-arkisto, avoin verkkokuva-arkisto, kuvia kaikille palvelu, josta nyt tulee kertomaan meille yleisötyö vastaava Erja Salo. Ole hyvä Erja, kerro meille tästä. Tarttisi päästä internettiin. Me tehtiin ne kaikki hienot väli. Okei, kiitos. Eli nyt tämän Alin hienon innovatiivisen pläjäyksen jälkeen niin mun täytyy nyt myöntää, että mä oon tässä tämmöisellä omalla epämukavuusalueellani, mutta se taitaa olla nykyään vähän muodikasta olla siellä eikä mukavuusalueella. Eli toisin kuin täällä keissilehdessä tai ohjelmalehdessä lukee sivulla 16, niin tässä mun esitelmän alla, niin ainoastaan mikä pitää paikkansa, niin on toi otsikko eikä sekään kokonaan. Ja sen jälkeen kaikki onkin sitten mennyt vähän toisin, eli ei niin kuin Strömsössä. Mutta mä en viittinyt peruuttaa tätä esitystä, koska joskus ehkä tämmöisistä keskeneräisistä projekteista, joissa kaikki ei mennytkään niin kuin joskus vuosi tai puoli vuotta sitten ajattelin, niin voi oppia enemmän. Eli mä oon valokuvataiteen museolta ja tässä meidän nettisivulla nyt ollaan. Ja ihan tätä esitystä varten mä nyt tein tämän kuvia kaikille palvelun julkiseksi. Eilen. Hetki. Eli mä laitoin tänne meidän etusivulle tämän linkin. Eli jos täällä nyt pääsee nettiin, niin ne, joilla on iPadia tai muita älypuhelmia, niin voi tätä samaa palvelua katsoa myös sieltä omasta sylissä olevalta laitteelta. Eli mä oon yleisötyö vastaava ja mä puhun nyt vähän siitä näkökulmasta, mutta mä oon työskennellyt vähän nyt meidän kokoelma-amanuenssien kanssa, kun me tehtiin tätä. Eli meidän museo on oikeastaan sellaisessa prosessissa, että me tällä hetkellä mietitään, että mitä aineistoja me laitettaisiin vapaasti tai avoimesti nettiin käytettäväksi, avattaisiin meidän kokoelmia ja tehtäisiin niitä saavutettavimmiksi. Ja tämä on nyt tämmöinen pilotti tai ensiaskel, kokeilukulttuurin hengessä tehtyjä, pikkasen tosiaan vielä vaiheessa, mutta tämä on julkinen, tämä ei ole niin kuin avoin, tämä ei ole mitään open dataa, tämä on verkossa oleva julkinen palvelu, ja siitä nyt riemukas ja toivottavasti himokaskin, että nämä vähän runsaat 200 lehtikuvaa, mitä täällä on nyt esillä, Uuden Suomen vuonna 1991 ilmestymisessä lopettaneen lehden kokoelmista, niin on kaikkeen opetukseen ja tutkimukseen ja tietenkin yleisötyöhön ja pedaan vapaasti käytettävissä. Nyt ihan tästä hetkestä lähtien, mä tein tämän linkin tuonne meidän nettisivulle, että sieltä sitä voi klikata. Tämän palvelun nimi on Kuvia kaikille, mutta se ei taida ihan vielä, hakukoneet ei taida löytää sitä, että sitä kautta sinne ei pääse, mutta menen tuon etusivun kautta. Ja mitä täällä sitten on, niin täällä on tosiaan lehtikuvia, koska sehän on nyt semmoista matskua, että niitä ei käsitellä teoksina. Eli riittää, että niiden kuvien valmistumisesta on kulunut 50 vuotta ja sitten niitä voikin jo vapaasti käyttää ja jakaa. Mutta sitten jos tulisi mieleen alkaa teettää pussilakanoita tai jotain semmoista, mitä Rijksmuseum mahdollistaa omien teostensa kanssa, niin siitä me ei ihan kauheasti tykätä, että täällä on tämmöinen virke, että mikäli haluat käyttää kuvia kaupallisessa tarkoituksessa, niin otathan sitten yhteyttä Suomen valokuvataiteen museon kuvapalveluun. Katsotaan, että jos se ne pussilakanat tai joku semmoinen vastaava juttu onnistuisi sitten. Tämä kuva tosiaan on varmaan se kiinnostavin, ja täällä meillä on ne vähän runsaat 200 kuvaa nyt käytössä. Näistä saa semmoisia 30x30 printtejä, eli suurin piirtein A4. Ja näitähän voi toki sitten Facebookissakin jakaa ja sillä tavoin
tehdä. Että tästä ei ole nyt pikavalikkoa Facebookia eikä Twitteriä ja näin päin pois, mutta sehän ei tarkoita sitä, että se olisi mahdollista, että sen kuvaa tallentaa kuvan ja jakaa. Mä oon jo tätä vähän käyttänyt yleisötyössä, vaikka tämä julkinen on ollutkaan, eli meillä oli elokuussa semmoinen suuren yleisön tapahtuma kuin Instagram Walk, joka nyt otetaan uusiksi pari viikon päästä mediakasvatus nyt seminaarissa, eli silloin me bongattiin, meillä oli käytössä kuvia täältä 50-luvun Helsingistä, joka on tietenkin aina ihan yhtä ihana meille kaikille stadilaisille, niin meillä oli täältä muutamia kuvia käytössä. Meillä oli iPadit mukana, ihmisillä oli älypuhelimet tietenkin, koska muuten se Instagram ei ole edes mahdollista. Ja se oli myös oppimispaikka ja sen tapahtuman jälkeen muutama osallistuja kehukin, että tämä oli paras tapa oppia käyttämään tätä valokuvasovellusta. Eli meillä oli siis kuvia 50-luvun Helsingistä, oli muun muassa tämä Lasipalatsin aukion kuva ja Kauppatorilta, anteeksi nyt meni nopeasti. Kauppatorilta kuva, ja sitten oli näkymiä muun muassa tämä, enpä kerro mistä on, tämä on, saatte jäädä bongailemaan ja miettimään, mutta me siis näiden kuvien perässä kuljettiin Helsingissä, ja sitten osa oli ilmeisiä, ne löydettiin nopeasti, ja toisiin kului vähän enemmän aikaa, ja toiset tykkäsivät just siitä, että etittiin niitä kohteita, ja juteltiin vanhasta Helsingistä ja arkkitehtuurista, ja toiset tykkäsivät enemmän sitten siitä vaiheesta, että käytettiin Instagramia ja jaettiin näitä kuvia ja sitten siinä oli välitön tietysti online-projisointi meidän museon aulassa. Ja sitten sinne kokoonnuttiin lopuksi katsoa ne kaikki kuvat. Toinen, missä näitä on jo käytetty tai käytetään pian, on Kontulassa. Siellä on avautunut tämmöinen galleria Kontupiste ja meidän museolla on Hamaan, Tappiin jatkuva yleisötyöhanke sen galleria Kontupisteen kanssa, jossa he tuottaa sinne galleriaan näyttelyitä, ja me aloitetaan se tällä kuvamatskulla. Eli on jo työskennellyt siellä semmoisen kuuden aktiivin kanssa, ja he on saanut nämä kuvat käyttöönsä, ja parin päivän päästä mä tapaan heitä, ja sitten mä näen tavallaan, että mitä he on kuratoinut tästä materiaalista, ja sitten miten he ajattelee laittaa sen esille. Että tämmöisen työskentelyhän tämä mahdollistaa herkullisesti, koska voi työskennellä omaehtoisesti ja itsenäisesti, ja kuvat on käytössä, ja niille voi tehdä paljon. Eli tämä on hyvä työkalu, ja mulle tuli myös mieleen, kun mä olin tuossa aamulla tuolla keskustelevan kuvan katselun VTS:n työpajassa, ja olen itsekin kouluttautunut siihen, että tämähän on myös hyvä semmoinen kuvapankki, eli tässä on nyt niin kuin tämmöistä julkista valokuvaa käytettäväksi myös siihen tarkoitukseen, luokkahuoneessa tai muualla heijastettavaksi ja katsottavaksi. Ja toimii hyvin, koska tämä ei ole nyt esimerkiksi mainosvalokuvaa, vaan hyvinkin tämmöisiä narratiivisia, kertovia, tapahtuvia. Alun perin tämä lähti liikkeelle siitä, että me viime syksynä ja keväänä oltiin tehty 4 Helsingin seniorisäätiön palvelukodin kanssa yhteistyötä ja vietiin sinne meidän valokuvatyöpajoja ja sen tyyppistä niin kuin ehkä perinteisempää työskentelyä. Ja sitten viime tammikuussa kokoonnuttiin virketyöohjaajien kanssa semmoisen vähän niin kuin loppupalaveriin, että mitä voisi tehdä jatkossa ja mitä he itse asiassa kaikkiin eniten toivoisi itse niin kuin esimerkiksi nyt museoilta ja valokuvaan liittyen. Ja aika kauan me juteltiin siinä kaikesta, kunnes sitten lopulta se kiteytyi siihen, että no kaikkein kyllä parasta olisi, että jos olisi kuvia vapaasti netissä, valokuvia, tietyistä aihepiireistä, joita he voisivat itse käyttää silloin, kun heillä on se oma aika ja tarve, joita he voisivat printata, laminoida, tehdä niistä luentoja, mitä tahansa, mutta ne olisivat siellä netissä. Ja silloin me lähdettiin tätä OKM-tuella vähän kartoittamaan, ja siitä on nyt poikinut nämä jaot, millä nämä on täällä, josta sitten voi välittää tai ei. Eli täällä on tämä Helsinki 50- ja 60-luku. Sitten on presidentit, julkisuuden henkilöt ja maaseutu. Eli nämä olivat niin tällaisia teemoja, jotka nousi sieltä vanhustyön tarpeista. Eli 50- ja 60-luku tietenkin tämänhetkisten vanhusten ruuhka vuosiaikana, missä on ollut, mistä ne muistot kumpuaa ja oma työelämä ja ura, ja sitten toisaalta se maaseutu, mikä on monen kaupunkilaisen taustalla, ja sitten
no Kekkosta ja muita presidenttejä on aina kiva katsella ja tunnistaa, ja sitten nämä julkimot. Se, mitä mä en ole vielä sanonut, on tietenkin, että me on pidetty tässä palvelussa tämä kuvien konteksti täällä mukana. Eli näissä on juuri ne autenttiset tekstit, mitkä näissä kuvissa on ollut, kun on aikoinaan Uusi Suomi-lehdessä julkaistu. Eli siitä tarvittaessa saa niinku tämmöistä lihaa luiden ympärille, mutta ne on myös aikalaistekstejä osittain, että me ei nyt olla kajottu niihin, että siellä on vähän tämmöisiä asenteita ja muita mukana. Mennään vielä tuonne, nyt mä katson paljon aikaa. Sitten voi hakea, että jos mä haen vaikka koulu. Ja niin nyt löytyi tuolta 50-luvun osiosta löytyi 4 kuvaa, 60-luvusta 3 ja näin paljon yhteensä. Tuossa on joku aika kivan näköinen. Munkkiniemen kansakoulun pikkuoppilaat tutkivat innoissaan todistuksiaan toukokuussa 1961. Eli kiitän tästä mahdollisuudesta tätä ihan uunituoreeltaan esitellä. Tämä on pikkasen vaiheessa, että mä en yhtään tiedä, miten se siellä kaikilla alustoilla toimii ja näin päin pois. Mutta käyttäkää tätä nyt mahdollisuutena, jos joku innostuu hyödyntämään, niin mä tosi mielelläni otan palautetta vastaan, että mihin tämä on innostanut ja mitä me voitaisiin vielä tehdä. Vuoden loppuun mennessä meillä tulee Flickeriin paljon enemmän kuvia, että tämä taitaa jäädä tämmöiseksi ainoaksi paikaksi, missä me tätä Kuvat.fi-alustaa käytetään. Sitten siirrytään kyllä seuraavaksi vähän isompiin juttuihin. Kiitos. Kiitos Erja. Nyt tämä mahtuu vielä yksi kysymys, jos jollakin tuli akuutti kysymys tästä. Mikä siinä nyt oli sitä niin ei-onnistunutta? No, mun täytyy nyt sitten ajatella tämä niin, että tämä oli siis onnistunut. Tämä vaikutti ihan inspaavalta. No olihan meillä nyt paljon suuremmat suunnitelmat, että eihän tätä nyt voi oikeasti kutsua avoimeksi. Tämä olisi sitä open dataa ja tietenkin me heti alettiin vertaa itseämme siihen Rijksmuseumiin, että jotain semmoista pitäisi tarjota, mutta pienin askelin ehkä se on niin kuin parempi näin. Eli mitkä ne on ne rajoittavat tekijät tämän valokuvan kohdalla? No kaiken taiteen kohdalla, mä en ole nyt paras ihminen tässä puhumaan, että meillä kokoelmapuolen ihmiset kouluttautuu enemmän näissä tekijänoikeusasioissa, mutta nehän täytyy toki tietää, että valokuvissa on vielä vähän erilaiset kuin kuvataiteen puolella, että valokuvissa kaikki kuvathan ei ole teoksia, jotkut on vaan niin sanottuja tavallisia valokuvia, niin kuin nyt tämä on palvelun kuvat, jolloin riittää, että niiden kuvien valmistumisesta on kulunut 50 vuotta. Jos ne olisi teoksia ja niihin suhtauduttaisiin teoksina, niin sitten niihin liittyisi erilaiset säännökset. Ja sitten on tietenkin tämä henkilötietosuoja. Näissä kuvissa on paljon henkilöitä. Ja aina se ei mene niin, että vaikka konteksti on kiva niin kuin tässä, niin silti joku ihminen saattaa olla sitä mieltä, että hän ei halua, että hänet tai hänen lähisukalaisensa tämmöisessä julkisessa palvelussa kuitenkaan jaetaan kaikille. Että pikkusi riskejä pitää toisaalta ottaa sitten, että näitä kuvia voi jakaa vapaasti. Joka tapauksessa tosi kiinnostavaa materiaalia. Heidi tuli paljon mieleen, miten niitä voisi käyttää.